tästä ilmapuntarista. Mutta Hemuli hyvä, sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarpeeksi? No löysinpä minä muutamia. Erityisesti voisin mainita sen 13 heteisen, 3 emisen. Se pidän tästä ilmapuntarista. Sinähän löysit kuitenkin paljon uusia harvinaisia kasveja. Eikö se ole tarpeeksi? No löysinhän minä muutamia. Erityisesti voisin mainita sen 13 heteisen, 3 emisen, jonka löysin veneen läheltä. Miten niin me? Muumipappa. Mitä? Mikäli muistiparkani ei tällä kertaa petä minua, käskit minun sitoa keli pikkuotukselle oikein. Sitä paitsi pidän tästä ilmapuntarista. Mutta Hemuli, 3 emisen, jonka löysin